Joulu on ovella ja varmaan monelle on tulossa 3D-tulostin joko kotiin tai sitten kouluun. Onhan tulostin kiva, kun näitä valmiita esineitä saa tulostella, mutta hauskempaa olisi luoda näitä itse. Blender on ohjelma, ilmaisohjelma, jolla voit tehdä näitä esineitä itse. Blenderin kanssa on vaikea päästä alkuun, olen sen itse todennut, ja sen takia tein tämän kalenterin, jonka avulla opit nopeasti nämä ihan tärkeimmät asiat. Ennen ensimmäistä joulukuuta voit asentaa tämän ohjelman. Se löytyy blender.orgista ja täältä löytyy eri versiot. Näiden lyhyiden ohjeiden lisäksi tulet tarvitsemaan vähän enemmän apua, mutta YouTube on täynnä Blender tutorial-ohjeita. Eli aloita näillä lyhyillä ja jatka sitten näillä syventävillä ohjeilla. Hyvää joulua!